Tervehdys kaikille, minä olen Blizzarska. Tervetuloa joulukalenteri 2019 pariin. 3 päivää jouluun, tänään luukku 21 ja sen tämän päivän luukku on nimeltään Everything-niminen peli. Mulla ei ole mitään haju, mikä tää peli on. Mä näin tämän Epic Games Launcherissa ilmaispelinä ja katoin sitä silleen sen titlen perusteella, se lukee Everything ja se kaikki ympäristö, niin mä sanoin, että tää näyttää jännältä peliltä, mä otan sen. Ja sit se päätyi tähän mun joulukalenterin to-do-listaan ehdottomasti, koska mä en oo pelannut koskaan tätä peliä, mä en tiedä tästä yhtään mitään. Joten, tää on mun ensimmäiset reaktiot tästä pelistä. Moni teistä varmaan tietää, mikä Everything on, minä en tiedä, joten katsotaan meikäläisen ensireaktiot, eli Enter Name. Joku nimi tähän pitäisi keksiä. Okei. Okay. Voisin laittaa mut siis headsetin päähän. Muistutus itselleni. Ajattele. How far do I need to get? Painetaanko X? Paina C-tä tai vastia. Okei. Okay. Ajattele. Kenes vika tää on? Varmaan minuu. Kuka muukaan tämä alkuräjähdyksen vika, että täällä on tähti. Wow. Okei, ajatellaan taas vähän. Kontrolloinko minä tätä? Näköjää. Yeah. Oi, oi. Mä kontrolloin tähteä. Tää on kyllä omituinen tähti. Kyllä minä kontrolloin. Sitten... Okei, okay. Siinä on sarvikuona. Ja tänne muodostuu joku... maasto. Täällä on aavikko. Tuo on ihme ruksi. Mä näen palmupuita. Wow, tää liikkuu, tää kamera aika rajusti. Mut me ollaan sarvikuono, tää on jännää. Tuolla on jotain, voinko mä liikkua? Mit? Joo! Okei, me liikutaan tässä pelissä siis vetämällä kuperkeikkaa niinku... Touch info ladder. Okei, pitää painaa jotain... jotain nappia kumminkin. Mut tuolla on mun lajitoverini, mennään katsomaan! Olet sarvikone, joo mä huomasin. Opened animal category, alright. Mut hei, täällä on mun veljet ja siskot, moro! Mitä kuuluu? Ihme, että meidän sarvet me pilaa, kun me tälle. Mikä toi on? Voinko mä zoomata? Mikä toi eläin on? Onko se mangusti? Okei, okay, sekin pyörii yhtä lailla niinku veki. Tää on jännää. Ensimmäiset lupaavat minuutit saavat heti nauramaan. Mitä täällä on? Mennään katsomaan. Kierimme näitä dyynejä alas tänne keitaalle ja lampi on kuivunut. Okei, okay, täällä on jotain. Pannetaan sitä X-nappia. Hei, löysit minut vihdoinkin. Me olemme odottaneet sinua niin kauan. Huomaatko minun heksagoni-ikonini? Look out for others with this. We are here to show you what you're able to do and help you navigate everything. Good luck. Things with the icon unlock abilities. Keep an eye out for them. Okei. Okay. Lähdetään kuperkeikkailemaan tuonne. Se on kirahvi. Oi jee, herra. Oot sä kirahvi? Olet, mut sulla ei oo täpliä! Hei, herra kirahvi, odottakaa! Lähdetään yhdessä kohti... mä voin sanoa turvallisesti, että tää on maantieteellisesti Saharassa, niin lähdetään myös lisää etsimään Saharaa. Täällä on kameli! Hei, herra kameli! Ja kaikki liikkuu samalla tavalla, okei. Okay. Mä voin mennä puiden läpi! Assaham! Voinko mä mennä kiven läpi? Mähän kontrolloin kaikkea. Okei, sitä mä en pysty tekemään, niin on minullakin rajoitukseni tässä pelissä. Mitäs tässä on? As long as you keep moving in any direction you choose. Tässä vaan niinku... Täällä on niin kuuma, että meidän
nämä liikkeet yksipuolistuu tämmöiseksi niin kuin hyvin yksinkertaisiksi kuperkeikoiksi, että eihän tässä ole mitään järkeä muuta. Mikä tää on? What is this sorcery? Press X near thought icons like... No, mä selkeästi tiedostan, että tällä ei ole mitään ajatuksia tällä keltaisella ruksisysteemillä. Lähetäänkö nyt oikeasti, että mun pitää tää koko mappi mennä haravoimaan etsimään näitä vitsen ikoneita, että mä saan jotain spesiaalskilleen? Tapu! Värähti! Saanko se puhua? Tuolla ainakin näkyy ikoneita, mennään niiden luokse hitaasti. Mennään me läpi tämän puun. Okei, se kiersi puun. No, ei me sit voitukaan mennä puun läpi. Tää on ihan syvältä. Minun piti kontrolloida kaikkea. Mä menin tän yli. Istutaan sen päälle. Ei me... Okei. Täällä on taas tämmöset vitsin... kaktus mehikasvit. Kaikki laulaa. Laulaminen on kaikki se, miten kommunikoimme. Laulaminen auttaa löytämään toinen toisensa tai välttämään toinen toisensa. Se riippuu siitä kytköksestä. Jotkut myöskin sitten separoituu sen kautta. It's how things announce their existence. Mikä on minun existenssini syy? Minkä takia minä olen tämmönen täys mustapupillinen, hyvin omituisesti kävelevän sarvikuono? Miksi mä oon syntynyt sarvikuonoksi? Sing other animals by pressing space button. Okei, mä voin laulaa makuasennossa. Tämä on hienoa tietoa. Täällä on vyötiäinen. Tule tänne, vyötiäinen. Haluan puhua sinulle. Tulkaa kaikki laulamaan. Okei, kaikki laulavat kanssani. Ihanaa. Hei, se päästi jotain puhekuplaa. Hei, jutellaanko? Nyt oli kyseenalaiset asennot, lähdetään pois ennen kuin tapahtuu hirveitä. Täällä on kans kameli istumassa. Kannattaa tehdä se kuoppa pikkuhiljaa, kun te olette aavikon eläimiä, te selviätte täällä. Mut mä en oo aavikkoeläin, mä haluun takaisin savannille. Ja en pysty asentamaan, nice. Hierotaan peppua tähän kasviin, saadaan kutina loppumaan. Some things will help you on your journey. Other things are just thinking about themselves and the situation they're in. You can trust all of them or none of them. It's up to you. Tää on hyvin jännä, että me puhutaan kasville. Me muut eläinlajit ei puhu täällä mitään. Ne pyörii täällä vaan yhtä tyhminä niin kuin minäkin. Onko täällä valtavalla kivelläkin ajatuksia? Mutta minä aistin, että tällä kivellä on ajatuksia. Onko? Ei, se olikin vaan. Eihän kivet puhu. Hei, kun tuolla ylhäällä jotain. Kyllä ne voivat sittenkin puhua. Emme vaan tiedä kaikkea. Miten muut reagoi? Okei, sieltäkin tuli joku cry. Tämä heksagoni, tää näyttääkin valta. Puhutaan tälle kokospähkinäpuulle. Mä olen lähellä. Miksi et sä puhuu? Mut kun sulla oli se heksagoni-ikoni. Onks se tuolla? Oot se siirtynyt? Hei, zebra! Lisää eläimiä! Terve! Minnes matka? Jutellaanko? Mikä? Tää kuulosti koiralta. Okei. Ne kuulostavat koiralta. Täällä on sypressi. Nice. Emme siis olekaan. Olemme niinku... Mä oon niinku savannilla, joka on muuttunut aavikoksi, tai sitten tää on harvinainen savanniaani, kun tämmönen hybridibiomi. Siellä on elämänsä päättänyt kirahvi. Hän on kaivautunut kuoppaan. Hän haluaa puhua kanssani, niin hän ei tahdo menehtyä ennen joulua. Teidän täytyy nähdä joulu, ettei te saa kuolla tänne. Toveri, odota. Hey, how far back do you think rhinos go? You might not always feel it, but you took trillions of generations of rhinos getting mixed up all the way back to forever. It's incredible you made it through and finally arrived here. The other rhinos around here are reflections of you from back then, each with their own dreams and their own lives to live. As you meet other rhinos, you will sometimes feel inseparable from them.
and find where you really start, and find where you really start, and end is up to you, on vaikea lukea. Tule mukaan, ystäväni, olet ensimmäinen ihminen, joka lähtee luokseni. Tarkoittaako tämä sitä, että nyt mä voin tehdä mun lauman? Voinko mä rakentaa lauman pelkistä muista eläimistä? Okei, mä en voi ottaa kamelia mukaan. Mä voin ottaa vaan lajitoverini. Tulen mukaan. Nyt meitä on 3. Tulkaa mukaan, meitä on jo 4. Sitten tuli mukaan 5. sarvikuona. Tulkaa kaikki yhdessä. Laulakaamme. Joululauluja, joulu tulee. Joulu on taas, sarvikuone ja aavikot täynnä. Ja voi kuinka meillä on hauskaa. Haetaan lisää liittolaisia. Niitä on nyt 6. Kohta mä sekoon laskuissa. Lähdetään yhdessä hakemaan voimaa tästä maailmasta. Hetkinen, tää puhuu, tää puu. Kuunnellaan mitä puulla on sanottavaa. Kaikki menivät puun läpi. Heitä ei kiinnosta. Tule mukaan me, baby. Okei, musiikki alkoi muuttua jännästä. Tai sit se on aina ollut jännä, mä en ole kiinnittänyt huomiota siihen. Mä pelkään, että kohta pelin frameitkin alkaa putoamaan nauhoituksen aikaa, kun tulee niin monta sarvikuonaa pyörillä. Tästä tuleekin hauskaa. Hei, tukani! Ja sit ei se ollut tukani, se oli pieni eläin ja me tultiin ja istuttiin niiden päälle. There's nothing to join here. Emme voi liittyä kameleiden kanssa. Meidän pitää liittyä oman lahimme kanssa. Oma lahi ruus. There you are! Over time you might find there's no right or wrong path to take here. As you explore, you might feel that parts of you need to go their own direction. Because you can't control everything at once. At least not yet. Okay. Release some rhinos by pressing C. En mä haluu vapauttaa teitä, tulta kaikki mun mukaan. Lähdetään yhdessä kohti viimeistä joulukalenterin luukkua. It's either too hot or too cold. I feel good for about 5 minutes every day, so I try to sleep my way through the rest of it. Okei. Mä ymmärrän teitä palmupuita. Te ootte tämmösiä trooppisia kasveja, jotta se jää tästä kuumuutta, mutta miettikää sitä, kun tulee yö, niin sit tulee kylmempi, sit on ihanaa. Sitten on todella ihana zebra. Sitten on iso kivi. Nyt kivetkin puhuvat vihdoinkin. Remember this place and remember what you are. Keep it in mind as you go beyond here. You might need to find a way back to it. Okei, kiitos herra kivi, menemme lävitsesi. Allow me to sing the song of my people. Laula. Miten meni? Ihan hyvin. Mihin mun seuraani hävis? Hei, miksi meitä on... Voi ei, täällä on joku peto, joka on syönyt kaikki ystäväni. You're off on a great adventure. I wish I could join you. Maybe one day I'll be able. No, käänny toisin päin, niin voit lähteä matkaan. Tai no, eihän sillä väliä oo. Me kaikki ollaan vähän miten päin sattuu. Mutta muistakaa, aina kun lähdetään kääntöpiireiltä, etelän tai pohjoiseen se kasvillisuusvyöhykekin vaihtuu tässä välissä. Täällä on varmaan kauheasti syötävää, kun meillä on ainoa... Miten me jaetaan kaikkien kesken tämmöiset punaiset... mehikasvit täältä näin. Miten se on mahdollista? Nyt minä joudun kyllä vapauttamaan osan teistä. Minä olin sittenkin se oikea. As you wander around, you might sometimes feel a bit lost. That's normal and you don't need to worry about it. Lots of things have passed through here and felt the same, but eventually everything finds what it's looking for. No mä etsin uutta kasvillisuusvyöhykettä tää. Vaikka osa ihmisistä varmaan lähtee jouluksi lomalle, tänne kuumille auringonrannoille, jonnekin Espanjan tai tonne Jenkkeihin tai jonnekin vastaavaan tai Thaimaaseen, mutta minä lähden nyt etsimään jotain muuta maisemaa kuin tämmöistä hiekkamäkiä ja paahtavaa aurinkoa. Joku lähde olisi kiva löytää, vai mitä? Kilppari. Olenko mä oikeasti kiertänyt ympyrää täällä? Koska musta tuntuu, että mikään eläin ei ole vaihtunut tässä matkan varrella. Hey, what do you make of all the small things around here? All the plants and little creatures, aren't they here for you? Are you... or are you here for them?
It's hard to imagine that everything could be here for each other because you can only see things from a rhino's perspective. Ja koska mä olen rinoa, descend to get close to something small. Use vast to select a thing. Oi! Hei! Mä muutuin kasviksi! You must bond with this first hold left shift. Okei. Okay. Mä muuttunut kasviksi! Valitsen sinut! Myötiäinen! Siirryn sinun kehosi! Okei, okay, tää sentään on järkevämpi liikkumatyyli. Mä haluan muuttua vuoheksi. Mun yksi ystäväni sanoi, että mä olen toteemi elämäntäni vuohi. Tai toi oli armadillo. No se on vyötiäinen. Nyt mä olen mun sielun eläin. Mä olen vuohi. Yes. Mä en pysty muuttumaan minua suuremmaksi eläimeksi. Mitä ihmettä? Nyt mä olen pikku varpukasvi. Okei, okay, pystykö vielä? Okei, okay, kasvit elää. Tää on nätti. Yes. You are Sedeveria. Mä olen Sedeveria. Okei. Okay. Mikä tämä on? Onks tää simpukka? Nyt ollaan päästy nimittäin. Nyt ollaan jännän äärellä. Nyt. Olet Lightning Whelk. Open Shell kategori. Avataas kaikkia muitakin kategorioita. Mikä tää on? Tääkin on koti. Tämä on kans simpukka. Puhutaan tällä Scorpionilla. Hi friend, it looks like you've seen things from a little thing's point of view. Now you might be wondering what it's like to see things from other way around. To see things from bigger than points of view. Out of all points of view you find, which one is the right one? Mä olen muuttunut heinäksi. I don't believe in rainbows. Never. En usko sateenkaareen. En ole nähnyt sellaista, enkä tahdo uskoa. Oi. Mä olen tämmönen kaisla! Tää on ihan uskomaton peli, mut samalla tää on tosi siistiä, koska nyt mä niinku olennot täällä sanoo minulle, että sä pystyt näkemään kaiken siitä muusta perspektiivistä. Koko tän kalenteriluukun aikana on oltu iso satsi pelkkiä rinoja. Nyt me ollaan muututtu kiviksi, simpukoiksi ja heinäksi, herra jestas. Löytyykö täältä jotain pienempääkin? Okei, okay, musta tuli taas tämmönen... Mä en pysty muuttumaan isoksi, mutta musta muuttuu pieneksi, mutta mä tykkään olla vuohi. Minä tykkään olla vuohi. Haluan päästä kohti taivaita. Elämäni on hassua. Etsin vuohitoverini, heitä ei ole täällä, onpas yksi. Hei, päätetäänkö tämä luukku kaksistaan? Tule takaisin. Tule kanssani. Lähdetään auringon laskuun. Mennään ihmettelemään, mikä tää keltainen. Tää on varmaan se joulutähti. Mulla ei ole mitään muuta selitystä tähän. Tää on joulutähti. There's no denying it. Mutta tämä oli meikäläisen ensivaikutelmat Everythingistä. Tää on hassu peli. Tähän täytyy kyllä vaatia vähän totuttelua, koska mä en halua muuttua ruohonjuuritasoiseksi olennoksi. Pystytkö muuttumaan kenties puuksi? Mä pystyn muuttumaan heinäkasviksi, mutta mä en pysty muuttumaan sen suuremmaksi. Mutta joka tapauksessa oikein paljon kiitoksia tästä kalenteriluukusta. Tää oli hauska kokemus. Tästä täytyy joku kerta joku hassu videokin jossain vaiheessa tehdä, kun mä pääsen pelaamaan tätä vähän enemmän. Vuohi kiittää ja kuittaa. Me palataan kohta Seimen luokse. Ihan pikkuhiljaa, kun se löytyy tätä aaviota, niin palataan Jeesuksen seimelle. Ja niin tää lähti kävelemään yhtäkkiä eteenpäin pelottavaa. Huomenna on luukku numero 22, sen jälkeen on enää 2 päivää jouluun. Ja nyt tää lähtee automaattisesti kävelemään, herra jestas, mä en ohjaa yhtään mitään. Joten nähdään huomenna seuraavan luukun parissa. Tosiaan mun puolesta, mor, jets, voit olla kaktuksia.